Noin. Hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä Turun Skanssin biodiversiteettipuiston haastattelua. Eli tänään kuullaan eurooppalaisen kaupunkialoitteen ensimmäisestä Innovative Actions-hankehausta rahoitusta saaneen hankkeen sisällöstä ja muutenkin eurooppalaisesta kaupunkialoitteesta hiukan kuullaan. Ja mun nimi on Mervi Hemminki ja työskentelen eurooppalaisen kaupunkialoitteen kansallisena yhteyspisteenä työ- ja elinkeinoministeriössä. Ja tosiaan jokaisessa jäsenmaassa on tämmöinen vastaava yhteyspiste, joka välittää tietoa tästä eurooppalaisesta kaupunkialoitteesta. Ja tosiaan hiukan alkuun tästä, mikä tämä eurooppalainen kaupunkialoite on, niin tosiaan tämä on komission aloite vuosille 2021–2027 ja aloitteen tavoitteena on edistää kokonaisvaltaisesti kestävää kaupunkikehitystä Euroopassa. Ja tosiaan jokaisessa maassa on tämä yhteyspiste ja me myös muodostetaan tämmöinen EU-laajuinen verkosto. Ja mitä tämä kaupunkialoite tarjoaa, niin tämä on kaupunkien viranomaisille suunnattu aloite ja tässä on 3 osiota. Eli ensimmäinen on tämmöinen innovatiiviset toimet, josta tänään kuullaan lisää. Sitten toinen on tämmöinen kyvykkyyksien kehittämisosio ja 3. on sitten tämmöinen kaupunkitiedon tuottaminen ja jakaminen. Eli nämä kolme osa-aluetta tässä aloitteessa on. Ja tosiaan tänään kuullaan lisää tästä innovatiiviset toimet hankehausta ja tosiaan kyseessä on siis ensimmäinen innovatiiviset toimet hankehausta menestynyt hanke, joka ollaan saatu Suomeen, eli Turkuun tämä Skanssin biodiversiteettipuistohanke. Ja tosiaan hiukan tästä innovatiiviset toimet hausta, niin näitä on about kerran vuodessa. Hiukan riippuu joka vuosi, että mitkä teemat siinä on. Kertoo, että siinä on tosi paljon näitä eri elementtejä, että on sitä yhteistyötä erilaisten sidosryhmien kanssa. Että vaikea sanoa, että olisiko se investointi toteutunut sitten, mutta varmaan aika eri tavalla ehkä olisi, että tämähän mahdollistaa ihan loistavasti just sen paikallisen yhteistyön eri kumppaneiden kanssa. Ja sitten pystytään sitä monimuotoisuutta edistämään vähän niin kuin eri näkökulmista, että se ei ole pelkästään se investointi, mikä toteutetaan, että siinä on ne tai oppimisympäristöelementit ja kaikki muut asukkaiden osallistaminen ja muut elementit. Et varmaan hyvin eri tavalla olisi toteutunut sitten, jos ei olisi ollut tätä koko hankkeen mahdollistavaa rahoitusta. Joo. Voitaisiin ottaa tähän kohtaan se kysymys siitä hankkeen budjetista ja näistä rahoitusosuuksista, että miten ne meni. Joo, eli tässähän on yhteisbudjetti on noin 4,8 miljoonaa. Siis EU-rahoitusta on tullut sen verran, josta sitten siinä on se sekä oma rahoitusosuus että EU-rahoitus. Joo. Ja EU-rahoituksen osuus on se noin 3,9. Joo. Eli 20% on se oma rahoitusosuus. Ja meillähän on tässä nyt tosiaan sitten näitä suomalaisia kumppaneita 7 meidän lisäksi, eli Turun kaupunki on päähakija. Ja sitten meillä on Turun yliopistosta biodiversiteettiyksikkö ja maantieteen ja geologian laitos. Sitten on Turun ammattikorkeakoulu, sieltä on 2 eri tutkimusryhmää mukana. Sitten on Valonia, Luonnonvarakeskus, sitten on Varsinais-Suomen asumisoikeus Oy, Blockgarden Oy ja Villivyöhyke ry. Ja tästä kokonaisbudjetista, mikä on siis sen oman rahoitusosuuden kanssa yhteensä se 4,8 miljoonaa, niin Turun kaupungin osuus on noin 2,25. Eli jokaisella partnerilla on sitten omat budjetit ja he sitten vastaa niistä. Ja sitten tietenkin niiden turvin tekee sitten omia toimenpiteitä, mitä tässä hankkeessa on kuvattu. Jakamalla se oma rahoitusosuus sitten kumppaneiden kesken. Eli se oma rahoitusosuus on kerätty sillä, että kumppaneiden kesken jaettuna jokaisella on se oma panos. Joo, kyllä kaikki vastaa siitä omasta 20% sitten. Joo.
Joo, mites vielä ne transfer-partnerit, eli nämä pilotointikaupungit, niin miten se niiden budjetti, osaatteko siitä sanoa, oliko sekin tuossa mukana? Joo, se on tuossa kanssa mukana ja heille tulee se 150 000 eli 120 Joo, 000 euroa sitä rahoitusta tulee ja se on semmoinen lump sum, eli sitä ei oikeastaan raportoida joo, ollenkaan, vaan he on vastuussa just, että toteuttaa ne, mitä on luvattukin, mutta se kuuluu tuohon sitten ja sitä ei itse voi määrittää, vaan se on sitten sen ohjelman puolelta määritetty valmiiksi jo, että mikä se on joo. se heidän osuus. Niin, kertoisitteko vielä ne teidän pilotointikaupungit, jotka on tässä mukana? Joo, eli meillä on Malmö, Kosice ja Neopoli-Sykies on mukana Joo, tässä näin hankkeessa myös. Et hyvin sille eri puolilta Eurooppaa ja pyrittiin saamaankin niitä sitten. joo, Ja siinähän on ne kriteerit myös, että täytyy olla sitten vähän erityyppisistä sekä mitä ne nyt on, ne taloudelliset luokitukset niille joo. maille, mutta siis just, että vähän erikokoisia. Ja Joo, kyllä, ne on sen EUn tämän alueiden, siinä on ne 3 luokkaa, että Kyllä, more joo, developed ja transfer regions ja sitten on ne kyllä, less developed, niin täytyy olla joo. se jako niistä. Joo. Ö, Jäi vielä tuo kysymys siitä, tämä pilotointi- ja skaalattavuusaspektit, niin miten te löysitte nämä hankekumppanit, nämä kyseiset kaupungit tai nämä kotimaiset kumppanit, oliko se vaikeaa? Ehkä enemmän kiinnostaa nämä eurooppalaisten kaupunkien löytyminen. Joo, siis no kotimaiset kumppanit oli kyllä helppo löytää mukaan, että oli tosi paljon kiinnostusta, mutta me tehtiin yhteistyötä ton meidän Turun ja Varsinais-Suomen Eurooppa-toimiston kanssa näiden kumppaneiden kartoituksessa ja osan kanssa, siinä niin kuin Malmön kanssa olemme tehneet aiemminkin yhteistyötä, mutta oli itse asiassa aika helppo löytää meille, ja meillä oli nämä partnerit koossa jo ennen kuin laitettiin se hankehakemus sitten virallisesti, koska periaatteessa siinä ei tarvitse vielä olla, että ne voi vahvistaa sitten myöhemmin, kun siinä on se initiation stage, Joo, tämmöinen puolen kuukauden NS-esivalmisteluaika ennen kuin hanke virallisesti alkaa, mutta meillä tosiaan oli, ja varmaan just ehkä oli helppo saada mukaan, että kun tämä on konseptina tavallaan aika helposti ymmärrettävä ja helposti skaalattavissa ihan mihin tahansa eurooppalaiseen kaupunkiin. Et toki nyt se tavallaan ne luonnon monimuotoisuutta, että pitää ottaa tietty huomioon sen paikalliset lajit ja muut, ettei nyt voi yksi yhteen skaalata, mutta kuitenkin niin konseptina on silleen helposti skaalattavissa. Et oli kiinnostusta enemmänkin, että valitettavasti voitiin ottaa vain 3 kaupunkia mukaan, mutta meillä oli sikäli hyvä tuuri, että saatiin kyllä helposti houkuteltua ja ovat olleet kyllä innostuneita ja sitoutuneita myös nyt, kun yhteistyö on jatkunut. joo. Vielä tuohon hakuprosessiin liittyen, niin millaisia vinkkejä on tai sitten muille kaupungeille, jotka suunnittelee hakemista? No, tietysti kun tässä haetaan just näitä innovatiivisia toimia, niin kannattaa aika sille esittää avoimin mielin uudenlaisia avauksia. Ja se ehkä, minkä takia meillä oli varmaan aika vahva hakemus ja päästiin läpi, oli se just se, että kun meillä oli se hyvä konsepti, minkä päälle sitten rakentaa se hanke, että se oli jotenkin tosi helppo itsekin sitä valmistella sitä hanketta. Ja siinähän tosiaan hakemuksessa täytyy perustella se uutuusarvo myös, ja jollakin tapaa täytyy todistaa, että sitä ideaa ei ole aiemmin toteutettu muualla Euroopassa, että tosiaan se on ihan ok, että jos on kopioitu just vaikka tai inspiraatiota saatu vaikka Intiasta niin kuin meidän kohdalla, mutta pitää jollakin tapaa pystyä sit perustelemaan, että jos on toteutettu jotain vähän samantyyppistä, että mitä se sitten tuo uutta siihen, niin toki se helpottaa, että jos se idea on helppo, niin sitten voisi skannata näitä mahdollisia samantyyppisiä ideoita kanssa ja sitten miettiä, että miten sitä kehitetään eteenpäin. Ja ehkä ihan käytännön vinkkinä, että kannattaa tietysti tutustua aina heti alussa, että millainen se hankehakemuspohja on, koska se määrittää aika paljon, että aika silleen paljon tekstiä on, mutta sitten taas tiettyihin osioihin on aika rajalliset merkkimäärät ihan, että mitä sinne voi laittaa, niin se tietty helpottaa sitä, että miettiä, että miten sen hankekokonaisuuden rakentaa. Ja sittenhän tässä erityisyytenä on
on verrattuna muihin, niin se, että siinä on se NS-esivalmisteluvaihe vai miten sitä nyt kuvataankaan, että sen jälkeen kun on saatu se päätös, että hanke rahoitetaan, niin sitten alkaa vielä tämmöinen puolen vuoden vaihe, minkä aikana sitten varmistetaan, että se on oikeasti se hanke sitten niin kuin kypsä toteutukseen. Et sekin on tietty hyvä pitää mielessä, että siinä sitten käydään erilaisia juttuja läpi, mutta kyllä nyt yleensä kaikki hankkeet siitä pääsee läpi, mutta sille on kuitenkin kohtuu valmiilla idealla liikenteessä, että sen sitten pystyy toteuttamaan näiden 3,5 vuoden aikana, niin se on toki kans varmasti yksi kriteeri, mitä katsotaan. Joo. Tuossa viimeisimmällä hakukierroksella puhuttiin siitä, että oikeasti niin kuin toivotaan niitä innovatiivisia, rohkeita hankkeita ja ehkä jopa puhuttiin siitä, että tilaa niin kuin epäonnistumiselle myöskin, niin oliko tässä myös se niin kuin sinne sisään leivottuna, että pystyy lähteä niin kuin kokeilemaan ja kehittämään? No siis kyllä sanoisin, että ylipäätään tavallaan esimerkiksi kun miettii sitä ton niin kuin pysyvän sihteeristön jotenkin suhtautumista ja sitä tukea, niin kyllä siellä ymmärretään, että me ollaan tekemässä asioita ensimmäistä kertaa ja siellä on se heti se sisäänrakennettuna sielläkin se lähestymistapa, että nyt niin kuin kokeillaan uutta ja saa tosiaan epäonnistua ja saa tulla muutoksia prosessin aikana, että se on ihan niin kuin luonnollistakin ja sitten tosiaan siinä, no meille ei itse asiassa tullut kauheasti mitään tällaisia niin kuin korjauskehotuksia siihen hankehakemukseen, että meillä oli, sanoisin, että hyvin pieniä tällaisia täsmennystarpeita, mutta että siinä voi olla, että joitakin pyydetään sitten sen initiation stagein aikana sitten vielä muokkaamaan sitä hakemusta. Tavallaan se on niin kuin nähdään myös sellaisena prosessina tämä hanke, jonka aikana sitten niin kuin opitaan ja sieltä kyllä pyrkivät tukemaan ja suhtautuvat myönteisesti myös muutostarpeisiin. Joo. Siirrytään sitten tuohon toimeenpano-osioon ja keskustellaan siitä. Tämä budjettikysymys käytiinkin läpi, mutta voitaisiin vielä käydä tämä hankkeen aikataulu ja kesto. Ja ehkä tässä mä vielä kysyisin siitä, että kuinka pitkä tuo hakuaika oli ja tavallaan kauanko siitä kesti, että ollaan toimeenpanovaiheessa ja kuinka pitkä se koko hanke on ja millainen henkilöstö tässä toimeenpanoon on. Voin vaikka aloittaa siitä hakuajasta, niin se tosiaan muistaakseni just syksyllä 2022 se aukesi se haku ja 2023 laitettiin sitten hakemus tammikuussa sisään ja sitten 2023 kesällä saatiin tietää, että oltiin saatu rahoitus ja sitten starttasi, oliko se nyt 1.9. sitten se initiation stage ja se oli sitten kesti sinne helmikuun loppuun asti ja sitten 1. maaliskuuta starttasi hanke virallisesti ja tietyille toimenpiteille aikaa on 3 vuotta ja sitten on vielä 0,5 vuotta lisäksi sitten niin kuin viestinnälle ja sille transfer-osiolle eli ratkaisun skaalaamiselle ja sitten arvioinnille ja seurannalle, niin ne pystyvät sitten jatkumaan vielä 0,5 vuotta pitempään, eli mitä sitten 28, kun se nyt sitten Joo, ei hetkonen 27 vai 28, mitäs nyt Annika loppuu? Niin, virallinen hankeaika 31.8.27 on. No niin, 27, yes, kyllä. Siihen loppuun. Kyllä. Joo, ja meillähän on tosiaan nytten siis Turun kaupungilla, niin meitä on tällä hetkellä nytten kaksi täyspäiväistä työntekijää. Meillä itse asiassa on varaus sitten 3. henkilölle, ja sitä tässä just kartoitetaan, että minkälaista osaajaa siihen sitten aletaan etsimään tuossa ensi vuoden puolella. Eli minä ja Mia sitten hankepäällikkönä ja sitten Selina Raunio on koordinaattorina hankkeessa, niin me ollaan ne täyspäiväiset. Ja sitten tietenkin Maija ja monet muut sitten kaupungin organisaatiosta niin ovat sitten osa-aikaisesti mukana ja sitten jokaisella hankepartnerilla on toki oma henkilöstö sitten myös. Joo, ja tämä henkilöstö rahoitetaan siitä hankebudjetista. Kyllä, joo. Yes,
No missä vaiheessa nyt ollaan joulukuussa? No nyt ollaan siinä vaiheessa, että hanketta on nyt ollut, mitä meidän nyt tulee, 10 kuukautta tulee jo kohta täyteen. Eli maaliskuun alussa on aloitettu tänä vuonna. Olemme järjestäytyneet, saaneet alulle kaikki tämmöiset niin kuin arjen rutiinit niin sanotusti. Aloitus kick-offit ja partneripäivät ja transfer meetingikin ensimmäinen on ollut, että tämmöistä niin kuin järjestäytymistä on tehty. Mutta sitten samaan aikaan on kyllä myös tehty tosi paljon ihan käytännön toimiakin jo. Että sitä hankesuunnitelmaa ja sen delejä on ruvettu toimeenpanemaan niin kuin hyvinkin vahvasti. Että tietenkin on paljon tässä alkuvaiheessa semmoista ihan niin kuin suunnitelmien tekoa, aikataulutusta, koko kaaren tavallaan niin kuin pohtimista, mutta sitten pala palalta myös ihan niitä niin kuin yksittäisiä käytännön toimenpiteitä. Ja nyt tämän syksyn aikana niin ehkä semmoiset näkyvät asiat, mitä näkyy sitten tuonne turkulaisille, niin on tietenkin tämä Skansin alueen rakentamisen aloittaminen, mikä on sitten saatu kans ensimmäiset kohteet on siellä rakennettu ja jatkuu sitten toimet tässä talven mittaan. Niin paljon on tapahtunut jo. Joo, ehkä voi mainita kans, että tosi paljon itse asiassa, kun tässä on tämä asukkaiden osallistaminen ja yhteistyö asukkaiden kanssa on tosi keskiössä, niin on muun muassa järjestetty 2 sellaista BioBlitz-tapahtumaa, missä on sitten yhdessä asukkaiden ja kiinnostuneiden kanssa kartoitettu, minkälaisia lajeja siellä puistosta, minkälaisia lajeja sieltä puistosta löytyy, ja sitten näiden lähiöpilotteihin liittyen niin on paljon mietitty sitä, että miten niitä asukkaita osallistaa ja tehty kyselyä, ja Skansissa on tosi semmoinen aktiivinen asukasryhmä myös, että on perustettu tavallaan siihen biodiversiteettipuiston ympärille sellainen asukastyöryhmä kanssa, mitä sitten voidaan osallistaa vaikka luonnonhoitotalkoisiin, ja myös siellä on ollut monia koululaisryhmiäkin rakentamassa esimerkiksi aitaa siellä ja kitkemässä vieraslajeja, eli oikeastaan on siis tosi paljon tapahtunut näin, niin kun yleensä hankkeet joskus saattavat käynnistyä melko hitaasti, niin tässä on kyllä päästy tosi hyvään vauhtiin jo ihan alusta lähtien. Et paljon on kyllä kaikenlaista tapahtunut. Joo, ja itse asiassa kävin syksyllä siellä katsomassa ja mieleen jäi ehkä ensimmäisenä, oliko ne tämä niittyjen kerryttämisalue, tai siellä oli nämä istutukset näkyi ensimmäisenä, kun käveli sinne. Ja paljonhan siellä oli jo nyt ihmisiä lenkkeilemässä ja tikkakin siellä nähtiin. Joo, ja toi oli kiva myös kuulla siitä, että tähän liittyy siis muutakin tekemistä, just tämä Skansin alue, sitä rakennetaan samalla siinä, ja sitten kaikki nämä oppimiseen liittymät ja muutkin, että muuallakin Turussa tulee niitä tähän liittyviä toimenpiteitä, niin just toi hankkeen koko alkaa niin kuin nyt paremmin hahmottua, että se ei tosiaankaan ole pelkästään se puisto siellä, että tässä on tosi paljon muutakin. Joo, ja tässähän on yhtenä isona tavoitteena on esimerkiksi Turun kaupungin LUMO-ohjelman toimeenpaneminen ja siinä ensimmäisessä LUMO-ohjelmassa, joka on nyt vuosille 23-29 tehty, niin siellä on jo niin kuin tuleviakin biodiversiteettipuistoja mainittuna. Eli tässä on niin kuin hyvin vahvasti semmoinen ajatus, että vähän niin kuin joka tasolla ja joka vaiheessa niin tätä luonnon monimuotoisuutta tuodaan esille ja pyritään löytämään niitä ihan semmoisia niin kuin arjen tapoja toimia sen hyväksi. Niin sen takia, tai se tulee tässä hankkeessa esille, mutta sitten niin kuin se taustatavoite on se, että se tulisi niin kuin ihan osaksi meidän kaikkia arkipäivää niin kotona kuin työelämässäkin, että se on se suuri tavoite siellä taustalla. Joo, no tuohon liittyen tuli tämä yksi ajankohtainen mieleen, tämä ennallistamisasetus, ja tämä viherpinta-alan lisääminen, niin varmaan tämä linkittyy siihenkin
siihenkin työhön jollain tapaa, tai varmaan ainakin voisi olla siinä mielessä niin kuin muita kaupunkeja kanssa kiinnostava niin kuin, esimerkki. Onko tätä aspektia mietitty? Meillähän on Luonnonvarakeskus, eli Luke tekee tässä kompensaatiomallia Okei, joo. tähän niin kuin tai Skanssin puistoon liittyen nimenomaan. Tämähän on hyvin niin kuin, ajankohtainen aihe, siitä puhutaan paljon, ja sitten ratkaisut on semmoisia just niin kuin hyvin niin kuin syvällä siinä tavalla siinä innovatiivisuudessa ja semmoisessa niin kuin kokeilukulttuurissa tietyllä tavalla, että ei ole semmoista valmista ratkaisua, että miten esimerkiksi biodiversiteettipuisto voisi toimia kompensaation välineenä, mutta sitäkin tässä tutkitaan, että se tässä on muun muassa mukana kyllä. Ja sehän on niin kuin, yksi päätavoite on just se, että mietitään niitä keinoja, että miten sitä luonnon monimuotoisuutta voidaan lisätä aktiivisesti niillä niin kuin jo olemassa olevilla viheralueilla myös, mitkä ei välttämättä sit kuitenkaan, vaikka viheralueita ovatkin, niin eivät välttämättä sitten sitä edistä. Et se on niin kuin se hyvin vahva innovatiivinen elementti, että se tiivisti rakennetussa kaupunkiympäristössä, että miten sitä luonnon monimuotoisuutta voidaan aktiivisesti lisätä. Et perinteisen luonnonsuojelun ohella sitten, että tarvitaan molempia kyllä. Joo. Sitten mä olisin kysynyt, että miten tämä toimeenpano on tähän mennessä sujunut, että missä on onnistuttu ja millaisia haasteita on ollut, koska aina kiinnostaa myös tietää näistä haasteista. No, mä ajattelisin, että toimeenpano on sujunut hyvin, että meillä kuten taisin mainita kyllä ennen kuin nauhoitus lähti päälle, että henkilövaihdos oli tässä hankkeessa. Sehän on totta kai niin kuin hyvin tämmöinen konkreettinen asia, mikä sitten niin kuin on vaikuttanut tietenkin, että tosiaan itse on tullut elokuussa mukaan ja alkujaan oli toinen hankepäällikkö, niin se on semmoinen käytännön seikka. Sitten ehkä mikä se on huomattu kanssa, niin on se, että kun 1.3. tosiaan alkoi hanke ja hankepäällikkö silloin rekryttiin, niin varmasti niin kuin sitä semmoista niin kuin kokonaishallintaa, kun tässä on iso kokonaisuus kyseessä, niin olisi ehkä vauhdittanut se, että oltaisiin saatu sit koordinaattorikin heti mukaan, niin kuin, tai pikkusen aikaisemmassa vaiheessa, että nyt koordinaattori meillä tuli mukaan 6. kuukauden kohdalla, eli samaan aikaan kuin minäkin. Mutta sitten taas toisaalta nyt, kun me ollaan molemmat oltu niin kuin meidän päivästä yksi melkein siellä niin kuin yhdessä, niin ollaan saatu kyllä sitten niin kuin siinä mielessä sitä hyvin liikkeelle. Ja sitten taas koko kokonaisuuden kannalta, niin mun mielestä on ollut ilo huomata, että vaikka meillä on useita partnereita ja me toimitaan eri organisaatioissa ja kuitenkin sitten niin kuin mun ja Selinan lisäksi muut henkilöt on sellaisia, joilla on myös muita hankkeita ja muita töitä, niin silti me ollaan jotenkin niin kuin saatu jo semmoinen oma porukka ja me henki tähän niin kuin luotu. Että kaikki on kovin innostuneita tästä teemasta ja näistä suunnitelmista, mitä meillä on ja jotenkin niin kuin todella innokkaasti mukana. Että mun mielestä se on kyllä niin kuin oikeasti hieno onnistuminen. Muuten en näkisi, että on niin kuin mitään sen kummempaa haastetta varsinaisesti, että asiat soljuu eteenpäin aika mukavasti ja meillä on tässä vielä 3 vuotta aikaa ja rahoittajan kanssa on asiat sujunut hyvin ja raportoinnit ja muut vaikuttaa aivan kohtuulliselta minun mielestä, että kaiken kaikkiaan niin tosi hyvin on kyllä lähtenyt. Loistavaa, eli kuulostaa erittäin hyvältä. Sitten minua kiinnostaisi kuulla tästä EUJ-vuorovaikutuksesta ja tarkoitan vuorovaikutusta muiden eurooppalaisten kaupunkien kanssa, myös sen pysyvän sihteeristön kanssa ja myös näiden pilottikaupunkien kanssa, niin miten se nyt toimii tai miten se on tässä lähtenyt käyntiin ja mikä se ajoitus siinä on myös niiden pilottikaupunkien kanssa sitten? Onko teillä nyt jo joku? Joo, eli meillä tosiaan yhteistyöhän niiden pilottikaupunkien kanssa starttasi tietty ihan kun alettiin tai silloin kun hanketta valmisteltiin, mutta sitten tuossa ehkä viime keväänä sitten tiiviimmin alettiin ja sitten oikeastaan tämä transfer-työpaketti starttasi vasta elokuun alussa ja sitten tehtiin yhdessä sitä toimintasuunnitelmaa ja he vierailivatkin ensimmäisen kerran sitten Turussa elokuussa sitten jo, että tosiaan
mikä tuli ehkä vähän yllätyksenä, koska tätä ei mun mielestä silloin hankehakemusvaiheessa mainittu, mutta on tosiaan 3 pakollista vierailua, että ne transferkaupungit vierailee sitten siellä siinä pääpartnerikaupungissa sit 3 kertaa hankkeen aikana, ja sitten päätettiin yhteistuumin, että vieraillaan myös sitten kaikissa näissä transferkaupungeissa, että sitä oppia tulee sitten niinku puolin ja toisin, että ei ole tosiaan tarkoitus, että pelkästään me ollaan se niinku antava osapuoli, vaan että mekin niinku opitaan toki muilta sitten siinä matkan varrella. Ja tosi paljon on löytynyt kyllä yhteisiä haasteita ja yhteisiä ratkaisujakin varmasti sit löytyy siinä matkan varrella, että se on oikeastaan heidän osalta, että heidänhän niinkö näiden transferkaupunkien niiden nyt ei tietenkään tarvitse skaalata sitä ratkaisua ihan sellaisenaan, mutta voi ottaa jotakin osia siitä tai sitten niin kuin koko konseptin, mutta sitä just käydään heidän kanssaan läpi, ja ensin suunnitellaan jo vierailua Malmön kaupunkiin sitten toukokuulle. Nyt just sain ehdotuksia, että mitä me voitaisiin siellä sitten nähdä, että opitaan sitten puolin ja toisin. Ja sitten mielenkiintoinen elementtihän näissä hankkeissa on se, että toi EUI palkkaa jokaiselle hankkeelle 2 tällaista ulkopuolista asiantuntijaa, eli on tämmöinen niin IA-expert, mikä sitten tukee sitä pääpartneria, toimii tällaisena kriittisenä ystävänä, ja meillä oli hyvä tuuri, saatiin tosi kokenut expertti, joka sitten voi auttaa meitä viemään sitä ratkaisua eteenpäin ja sitten just niin kuin sparraa meitä siinä. Ja sitten sen lisäksi on myös tämmöinen niin kuin transfer expert, eli joka auttaa sitten enemmän niitä transfer-kaupunkeja sit siinä skaalaustyössä ja sen edistämisessä heidän niin kuin paikallisissa konteksteissaan. Eli hän on sitten ollut mulle todella hyvä työpari tähän niin kuin yhteistyön koordinoimiseen heidän kanssaan. Et se on tämmöinen, mitä muissa rahoitusohjelmissa ei kyllä ole tällainen uudenlainen elementti, mihin en ole ainakaan itse törmännyt aiemmin ollenkaan. Joo, tämä tulee varmaan semmoisena uutena tietona, mitä ei ehkä ihan noista nettisivuilta löydy. Joo, sitä ei se tuli ehkä, en muista kuinka paljon siitä hakuprosessissa oli, mutta siis toki sikäli positiivinen yllätys, että saa sitten tukea siihen työhön ihan ettei tarvitse yksin miettiä, ja he sitten tukevat näitä kaikkia hankkeita, että oikeastaan niiden muiden hankkeiden kanssa meillä oli silloin sen initiation stagein aikana, ennen kuin hanke virallisesti alkoi, niin oli yksi semmoinen tapaaminen Lillessä sitten, missä sitten tutustuttiin niihin muihin hankkeisiin, ja sitten käytiin vähän läpi näitä tällaisia hankehallintoon liittyviä kysymyksiä ja muita kysymyksiä. Eli tarkoitat näitä muita, jotka menestyi myös tässä haussa ja aloitti? Kyllä. Joo. Eli samassa teemassa. Kyllä. Joo. Niin, mutta mitä oliko se nyt 14 vai 16 vai montako? 12 tai 14 kaupunkia ehkä sai silloin samanaikaisesti rahoitusta kummekin. Niin. Eli on myös tämän tasosta vuorovaikutusta sit siinä. Ainakin silloin oli, ja kyllä mä luulen, että he lupailivat, että kyllä tulisi enemmänkin tällaista sitä, koska monilla oli vähän samantyyppisiä aiheita kanssa sitten sitäkin vertaisoppimista sitä kautta. Joo, ja niillähän nyt on itse asiassa tämä capacity building ajatus on mä olen käsittänyt, että ehkä siellä, niin kuin siellä pysyvän sihteeristönkin suunnalla, niin se on myös semmoinen, niin kuin, että tämä pikkuhiljaa vasta niin kuin rakentuu tämä tapa toimia, mutta nyt tällä hetkellä on haku auki semmoiseen esimerkiksi, missä on tätä capacity buildingia juuri niin tehdään. Eli mä käsittäisin, että se on sellainen, missä on nimenomaan mahdollista sitten tavata niitä muita samalla kierroksella tai ehkä eri kierroksellakin, en tiedä, menestyneitä hankkeita ja sitten niin kuin tavallaan vertaisoppia siinä sitten. Joo, nehän liittyy tosi vahvasti tähän EU:n noihin muihinkin osuuksiin, että on tosi paljon, ja myös mitä EUI tarjoaa noissa muissakin, niin aina tässä sparrauksessa niin on myös tämä heidän niin kuin pysyvien asiantuntijoiden
pooli, josta tai niin kuin, että he voi sieltä niin kuin antaa sitä semmoista henkilökohtaista sparrausta ja parhaimmillaan siellä on joku kansainvälinen kaupunkikehittämisen guru ihan saatavilla sit sieltä henkilökohtaiseen sparraukseen, että se on kyllä semmoinen, jota kannattaa hyödyntää. Joo, ja tuosta oli puhetta, että sanoitte, että se alkaa se varsinainen niin kuin pilotointi näissä pilottikaupungeissa sitten vähän niin kuin myöhemmin. Niin, tai siis periaatteessahan he eivät vielä tämän hankkeen aikana välttämättä pilotoi tätä koko ratkaisua, vaan hankkeen aikana on tarkoitus kehittää sitten sellainen suunnitelma siihen, että miten he voivat sitten niin kuin skaalata, mutta toki voi jotain pienempää pilottia olla mutta se on tosiaan se sitten kun hanke päättyy, niin heillä pitäisi olla sitten niin kuin selvillä mietittynä se, että miten ne voivat tehdä kaikenlaisia just selvityksiä ja muita niin kuin tukemaan ja kartoittaa alueita. Heillä kyllä onkin siis tosi kivasti niillä kaupungeilla on jo mielessä jotakin ihan konkreettisia kaupungin osia, mistä he vois soveltaa näitä oppeja. On ollut kyllä tosi silleen mukava nähdä, että innostusta ja tarvettakin siihen vertaisoppimiseen löytyy kyllä paljon. Joo. Jes, sitten olisi toi seuraava kysymys, eli mitä hyötyä tämä EU on tarjonnut sen hankkeen niin kuin suunnittelussa ja toteutuksessa? Ja just aloinkin miettiä, että siis mitä konkreettisesti sieltä tulee, tuleeko teille sieltä se hankeohjelma, mikä täytyy täyttää, vai teettekö te itse vai minkä tyyppistä? Miten se käytännössä toimii? Tarkoitatko se koko hankkeen? Niin, koko hankkeen suunnittelua. Tai voihan ihan noita eri osa-alueitakin. Niin oikeastaan, no tietty sieltä nyt varmaan siihen hankevalmisteluun liittyen, niin sieltä tietty tulee se hakemuspohja ja sitten en tiedä kuinka paljon sieltä, no siinä oli nyt webinaareja niin kuin mainitsinkin, mutta ehkä se enemmän sitä yhteistyötä on ollut sitten sen jälkeen, kun ollaan saatu se hanke, että oli just sen esivalmisteluvaiheen aikana he olivat palkanneet myös tällaisia ulkopuolisia asiantuntijoita, jotka auttoivat hankkeita vielä niiden indikaattorien täsmentämisessä. Et käytiin sitten läpi, he sparras meitä siinä, että käytiin vielä läpi ne, ja mekin itse asiassa muokattiin aika monia indikaattoreita sitten vielä sen keskustelun pohjalta, että se on esimerkiksi yksi mitä oli sitten niille kaikille läpimenneille hankkeille, ja sitten ilmeisesti raportointiin teillä on ollut jotain yhteistä, että tällaisista eri aihepiireistä tulee, ja aika paljon just no siihen varsinkin sen skaalausosioon ja siihen pilottikaupunkien kanssa yhteistyöhön, niin siihen tulee tosi monet pohjat ja kaikki tällaiset sieltä tavallaan valmiina, ja siellä on sellainen ryhmä asiantuntijoita, jotka sitten valmistelee sitä sen sihteeristön puolesta, niin siihen saa tosi paljon tukea sit sieltä, että ei oikeastaan niitä hirveästi tarvitse itse miettiä, että millaiselta joku lopputulos näyttää, kun siihen tulee sitten ihan tämmöinen template valmiina. Mutta ylipäätään tosi hyvää yhteistyötä ollut heidän kanssaan kyllä koko hankkeen aikana. Joo, mulla on ihan samanlainen kokemus, että mä tietenkin teen vähän niin kuin erilaisia asioita kuin mitä sit siellä hankkeen valmisteluvaiheessa on tehty, mutta samalla tavalla sieltä siis edelleen tässä toteutuksenkin aikana niin tulee templateit ja tulee kutsut ja tulee niin kuin, tuen tarjoamiset kyllä ihan että sit niihin vaan kannattaa tarttua sitten aina, kun itselle semmoinen hetki tulee, että nyt tarvitsisi apuja tai sitten on jotain lisäkysymyksiä. Ja tuossa olikin tuosta raportoinnista kysymystä myös. Kysymys siitä, että miten se hankeraportointi ja niin kuin nämä velvoitteet, että mitä täytyy noudattaa projektin aikana ja sen jälkeen, niin miltä ne vaikuttaa? Maija ehkä tietää pitemmällä niin kuin kokemuksella siis erityyppisistä raportoinneista, mutta mitä niin kuin omasta näkökulmasta on tässä nyt havainnoinut ja käytännössäkin tehnyt, niin mä jotenkin koen, että tämä raportointi mun mielestä vaikuttaa aika selkeältä ja se on semmoista niin kuin,
niin kuin hyvin kohtuullista, sanotaanko näin, että se ei, niin kuin, ei mun mielestä ei vaikuta siltä, että se olisi millään tavalla niin kuin liian monimutkaisesti tehtyä tai liian niin raskaaksi tehtyä. Et mehän raportoidaan sisältöä kerran vuodessa Joo, ja sitten meillä on muutaman kerran vuodessa tämmöiset milestone joo, review-tapaamiset asiantuntijan kanssa, jossa käydään ihan siis deliltä kohta kohdalta läpi sitä, että missä mennään niin kuin tietyn toimenpiteen kanssa ja sitten samaan aikaan pyritään myös ennakoimaan, jos tulee jotain muutoksia ja siellä voi nostaa esiin omia huomioita tai huolenaiheita tai kommentteja tai sitten jos tosiaan tulee vaikka muutoksia, niin niitä voidaan sitten keskustella ja perustella. Niin ainakin oma, niin kuin mun tuntuma tällä hetkellä, toki emme ole vielä yhtään sisältöraportointia tehneet. Niin, mutta se on ensimmäinen tulossa, että ensimmäinen vielä ei osata maaliskuussa sanoa tulossa. tarkemmin. Mutta template on nähty ja koulutuksessakin oltiin jo viime viikolla, että vaikuttaa niin kuin hyvin selkeältä ja kohtuulliselta ja sitten apuja on saatavilla, jos sitä tarvitsee. eli nyt tässä kohtaa kaikille kuulijoille, että ei ole liian raskasta ja hyvin sujuvaa ja apua saa ja kaikki, että toi ei ole semmoinen liian raskasta semmoista taakkaa siinä, että tämän takia ei ainakaan kannata niin kuin jättää hakematta, että hyvin sujuvaa on. Itselläkin on samanlainen kokemus noista, missä yhteyksissä ollaan oltu pysyvään sihteeristöön, niin on sujuvaa ja pyritään joustamaan ja apua saa. Kyllä. Kyllä. Joo, sitten olisi tuo kysymys, että mitä seuraavaksi, että onko noita kokeilusuunnitelmia muualla Turussa tai Suomessa ja mikä olisi sitten se biodiversiteettipuisto 2.0. Okei, ollaan aika alussa 10 kuukautta vasta toimeenpanoa takana, mutta sanoitte siinä alussa, että on siis muualle Turkuun ainakin suunnitteilla samanlaisia. Vai oliko ne pilotit tai kokeilui? No, tuon Skansin biodiversiteettipuiston lisäksi nyt siis tosiaan hankkeen aikana tehdään niitä lähiöpilotteja Joo. 2 lähiöön, Jyrkkälään ja Halisiin. Joo. Ja sitten tulevaisuuteen niin rakennetaan siltaa tavallaan jo sitten siihen kaupungin tulevaan lumotyöhön, että nyt seurataan sitä olemassa olevaa lumo-ohjelmaa. Tämä on yksi niistä toimenpiteistä, tämä Skansin puiston perustaminen, ja siinä on jo tunnistettu tulevaisuudenkin kohteita. Muun muassa siellä on Karhulan maankaatopaikka ja Akustin puisto on tämmöisiä kohteita ja Luolavuori on myös yksi kohde, jotka sitten olisi semmoisia tulevaisuuden kohteita mahdollisesti. Kyllä tässä niin kuin koko ajan keskustella, melkein viikoittain käyn jonkun kanssa keskustelua siitä, että muistetaan nyt sitten, että miten me rakennetaan se silta sinne tulevaisuuteen, että asiat ei niin sanotusti pysähty sitten elokuussa 27, kun hanke loppuu. Toki toivotaan just, että muutkin suomalaiset kaupungit innostuvat tästä konseptista ja on varmasti herättänytkin paljon kiinnostusta kyllä muissakin kaupungeissa. Olisi hieno nähdä, että meillä olisi joskus sellainen eurooppalainen biodiversiteettipuistojen verkosto sitten olemassa, että näitä olisi eri puolilla Eurooppaa, että ei pelkästään Suomessa, niin olisi se tosi hienoa sitten tällaisena niin kuin pitkän aikavälin lopputuloksena. Joo, tuosta mä haluaisin nostaa just ton, että selkeästi teillä niin tämä linkittyy siihen muuhunkin kaupungin olemassa olevaan tekemiseen, eli on lumo-ohjelma, tämä linkittyy ja tämä on niin kuin kaupungin agendan mukaista, niin kuin, että tämä on tosi hyvin ja sitten on hyödynnetty tätä rahoitusta ja tätä mahdollisuutta, mitä on. Ja sitten vielä tuosta jatkosta, niin mistä me ollaan puhuttu paljon nyt kun on aloittanut tässä uudessa työssä, niin että pystyisi myös niin sanotusti sarja hyödyntämään näitä EU:n tarjoamia mahdollisuuksia. Eli esimerkiksi tästä voisi sitten jatkaa siihen City to City Exchangeen, jos joku muu eurooppalainen kaupunki olisi sitten, kun tämä hanke päättyy, niin kiinnostunut kuulemaan tästä, että voisitte sitten sen merkeistä parata ja Ollaankin sitä hyödynnetty, mutta tätä eri teemasta, että meillä on ollut liikkumisen teemasta tai liikennesuunnittelun teemasta ollaan sitä hyödynnetty ja siitä oli tosi hyviä kokemuksia kyllä, että suosittelemme muillekin, mutta se on tosiaan ihan hyvä kyllä, kun onhan meille tullut siis kyselyä kaupungeilta vastakin
tuli joltakin, en muista mikä kaupunki se olikaan, mutta kyseli, että hei, voisitteko kertoa, mitä olette tekemässä, meillä on tällainen puisto suunnitteilla. En tiedä, oliko Annika jo yhteydessä sinne, en muista mistä se kaupunki oli, mutta kyselyä on tullut ihan yksittäisiltä kaupungeiltakin, kun ovat kuulleet sitten, ja toki pyritään sitten viestimäänkin sitten eri kaupungeille sitten eri kanavia pitkin tästä toteutuksesta. Joo. Joo, ja tästähän tulee nyt selkeästi niin kuin yksi nosto myös meidän suomalaisille kaupungeille, että nyt saivat hiukan kuulla tästä, että miten tämä hakuprosessi menee ja mitä tässä on tehty, ja samalla puhuttiin tietysti tästä hankkeen teemasta, niin jonkin verran kuulivat nyt myös siitä sitten tätä kautta, ja varmasti jatkossa nyt sitten, kun järjestetään ensi vuonnakin näitä meidän tapahtumia, niin mikseipä livenäkin olisi kiva kuulla teidän esittelyjä, jos teille vaan sopii sitten, niin jatkaa niistä merkeistä. Joo, sitten olisi vielä tämä viimeinen osuus, oikeastaan ihan smoothisti jo siihen mietiinkin hiukan, että miksi kannattaa lähteä mukaan tähän eurooppalaiseen kaupunkialoitteeseen. Niin ehkä tähän liittyen, että mikä on ollut niinku suurin onnistuminen tähän mennessä tässä projektissa, tai miten näkisitte, tai tekemisessä tässä niinku yleisemminkin? Ehkä ainakin omalta kannalta tai Annikankin kanssa vähän keskusteltiin tästä, että ehkä se, että miten hienosti se yhteistyö on lähtenyt liikkeelle ja miten innostunutta ja osaavaa porukkaa tästä hankkeesta on mukana. Että jotenkin kun kaikista huokuu se, että miten kaikki niin innoissaan tekevät tätä töitä tämän asian eteen ja että edistetään sitä luonnon monimuotoisuutta, niin mun mielestä se on ollut kyllä yksi ainakin iso onnistuminen, että sen ansiosta hanke on varmasti startannutkin tosi hyvin sitten. Kyllä, allekirjoitan. ja sitten ehkä niin kuin, jos miettii niin kuin sitä, että miksi kannattaa lähteä mukaan, niin jotenkin niin kuin näin, mullakin on viheralan taustaa ja ehkä hiukan idealistinen ja kunnianhimoinen ajatus myös niin kuin siinä, että tässä pääsee nyt niin kuin viheralaa myös kehittämään, niin kyllä jotenkin niin kuin näkisin, että riippuen vähän kunnasta ja kaupungista, niin saattaa olla niin kuin haasteita resurssien kanssa ja niin kuin koko ajan jotenkin puhutaan sitä semmoista supistamista ja semmoista puhetta, niin tässä on aika hieno paikka niin kuin luvan kanssa kokeilla. Ja sitten niin kuin sitä kautta pystyy myös löytämään ehkä myös niitä kustannustehokkaita tapoja toimia tulevaisuudessa, että jotenkin just se kokeilukulttuuri niin on tässä musta aika tosi tärkeä juttu, että on paikka ja aika niin kuin sen tekemiselle ja mahdollisuus ja lupa, niin se on tosi hieno juttu. Joo, no miten sanoisitte muille, että miksi lähtee mukaan hakemaan näihin Innovative Actions-hakuihin? No varmaan just mitä Annika tuosta niin kuin jo sanoikin, että sitä voi kompata, että se mahdollistaa paikallisesti sellaisten uudenlaisten innovaatioiden toteuttamisen ja mikä tässä nyt on hyvä, että se myös mahdollistaa oikeasti aika isot investoinnit myös, mikä ei ole useimmissa, että ei ole horisonteissa eikä interregeissa, ei ihan tällä skaalalla kuitenkaan investointeja pysty toteuttamaan ja mikä on myös aika silleen mielenkiintoinen, että tämähän on tämmöinen niin kuin sekoitus paikallista sekä kansainvälistä hanketta, että tässä sit kuitenkin mahdollistaa tosi hyvän ja laajan yhteistyön sit sillä paikallisella tasolla tiettyjen ratkaisujen edistämiseksi ja tietyn teeman edistämiseksi ja sen paikallisen kumppaniverkoston kokoamisen, mutta myös sit siinä on se kansainvälinen vertaisoppimismahdollisuus, eli on ne pilottikaupungit mukana, joiden kanssa voi sitten sparrailla niitä asioita ja voi oppia heiltä ja saada sitä näkemystä sitten vähän ulkopuoleltakin. Mun mielestä on silleen poikkeuksellinen rahoitusohjelma kyllä ja en ihmettele, miksi se on niin haluttu just, koska se just nimenomaan mahdollistaa nämä tämän tyyppiset kehittämistoimet sitten ja just sen kokeilun. Joo.
Sitten olisi varmaan viimeinen kysymys. Entä sitten yleisemmin, mitä sanoisitte muille kaupungeille, että miksi kannattaa lähteä mukaan tähän eurooppalaiseen kaupunkialoitteeseen? Ehkä vielä kuulijoille muistivirkistykseksi, että tässä oli tämä on niin kuin yksi osa-alue, tämä innovatiiviset toimet, akukierrokset ja nämä hankkeet. Sitten on ne kyvykkyyksien kehittäminen. Siinä on tämä kaupunkien välinen niin kuin kokemusvaihto, City to City Exchange. Ja sitten siinä on tämä vertaisoppiminen, peer review, haut myöskin, ja sitten siinä kaupunkien kesken sparraillaan, ja sitten on vielä tämä Portico-alusta ja kaupunkitiedon tuottaminen ja jakaminen, niin miksi kannattaa lähteä mukaan tähän eurooppalaiseen kaupunkialoitteeseen? No varmaan ehkä vähän toistoa, Niin. mutta just, että pääsee toteuttamaan niitä uudenlaisia ratkaisuja ja sitten voi edistää sitä kestävää kaupunkikehitystä. Ja nimenomaan se vertaistuki ja vertaisoppiminen on varmasti myös yksi erittäin hyvä syy, että kaikilla kaupungeilla on kuitenkin aika samantyyppiset haasteet, niin se on todella antoisaa se muiden kanssa yhteistyö ja heiltä oppiminen myös, että tosiaan on kokemusta, hyviä kokemuksia kyllä. Ja ehkä se tarjoaa sitten vähän semmoisen niin kuin objektiivisen katseen myös siihen omaan tekemiseen, että sitten pystyy niin kuin pikkusen jotenkin vähän niin kuin saa niin kuin ulkopuolisen katseen ja sitä kautta pystyy sitten vähän niin kuin sitä omaa tekemistä sitten myös ohjaamaan ja suuntaamaan uudella tavalla. Joo, ja mä ehkä nostaisin vielä sen, että kun tässä on tämä kansainvälisyysaspekti, niin tämä on myös semmoinen valokeilo myös sille omalle kaupungille, että pääsee tuonne kansainvälisille areenoille ja oikeasti esittelemään tämmöistä huippuinnovatiivista, hienoa hanketta, mistä muut on kiinnostuneita, niin kyllähän siinä saa sitä positiivista näkyvyyttä myöskin. Kyllä, se on kyllä totta. Joo, ja kauheasti mä yritän saada meidän suomalaisia kaupunkeja mukaan tähän eurooppalaiseen kaupunkialoitteeseen, esimerkiksi jakaa niitä omia parhaita käytäntöjä, mitä on ihan mihin tahansa kestävän kaupunkikehityksen niin kuin haasteeseen liittyen, että on olemassa siellä Portico-alustalla myös tämä Urban Matchmaker-työkalu, jossa voi niin kuin jakaa sitä omaa osaamista, ja sitä kautta muut kaupungit voi olla yhteyksissä, ja sitten siitä voi lähteä tämä tämmöinen vaihto myöskin muiden kaupunkien kanssa, niin kannattaa ehdottomasti sitä hyödyntää. Että just kaikki tämmöinen vertaisoppiminen, kun opetat muita, niin totta kai siinä se oma tekeminen myöskin niin kuin osaaminen syvenee ja voi tulla niitä uusia ideoita tai inspiraatioita myöskin, että se on kyllä ihan tässä ytimessä. Haluaisitteko vielä tähän loppuun sanoa jotain? Jäikö jotain, mistä olisitte halunnut vielä kertoa tai kommentoida? Tervetuloa Turkuun. Joo, jos joku on tulossa, niin mielellämme esittelemme Skanssin puistoa ja meidän tekemisiä. Saa olla yhteydessä. Kyllä, ja kannattaa rohkeasti hakea. Et tiedän, että on joitakin suomalaisia kaupunkeja aiemmin sparraillutkin, ketkä ovat aiemmin hakeneet ja ovat olleet kiinnostuneita meidän kokemuksista, mutta kannattaa hakea, että tämä on kyllä hyvä rahoitusinstrumentti ja meillä on vaan hyviä kokemuksia siitä. Kyllä, ehdottomasti yhdyn tähän, että suosittelen vierailemaan Turusta ja siellä Skanssin biodiversiteettipuistossa ja tutustumaan tarkemmin vielä tähän hankkeeseen. Iso kiitos teille tästä haastattelusta. Lopetetaan tämä tähän ja tietysti tuohon alapuolelle tulee sitten linkit kaikkiin EU:n nettisivuille ja myöskin tähän hankkeen kotisivulle. Kiitos paljon. meidänkin puolelta. Kiitoksia.